Moi. Seliseli TV taas täällä. Se on varmaan totta, että se meidän viikon takainen päätös äänestää tyhjää EU-elvytysasiassa oli hätiköity päätös. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että se pakotti hallituksen neuvottelemaan meidän kanssa ja sen seurauksena Suomen eduskunta linjasi erittäin tiukat reunaehdot sille, miten jatkossa unionia voi kehittää. Suomen eduskunta meidän vaatimuksesta linjasi, että tämä on ainutkertainen, kertakäyttöinen tähän koronakriisiin liittyvä ratkaisu. Ja ennen kaikkea linjasi, että jatkossa on toimittava niin, että tämä kaikkien jäsenmaiden vastuu omista veloistaan ja omasta taloudestaan toteutuu, eikä niin, että kriisin tullessa muut unionimaat tulee auttamaan ja maksamaan. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä, koska jos muut aina tulee auttamaan, niin mikä kannustin näiden Italian ja muiden hallituksella olisi tehdä niitä välttämättömiä ratkaisuja oman talouden kohentamiseksi, ratkaisuja, jotka eivät yleensä ole kovin suosittuja. Näin ollen, kun kokoomus on näitä vaatinut ja tämän jälkeen vasta pääosa asettunut tukemaan tätä elvytysratkaisua, niin kyse ei ole mistään EU-vastaisuudesta, kuten Politiikkaradion perjantai-iltapäivän jutustelijat luulee, vaan kyse on siitä, että kun me vaaditaan Suomessa vastuullista talouspolitiikkaa, niin kyllä me vaaditaan sitä myös unionissa. Ja näillä perusteella minäkin olen nyt sitten valmis äänestämään paketin puolesta. Tietystikään ei ole kyse siitä, niin kuin Lulu Ranne luulee, että Brysselissä luettaisiin näitä meidän eduskunnan päätöksiä, vaan kyse on siitä, että ne sitoo Suomen hallitusta. Ja kun nämä ratkaisut vaatii jatkossakin yksimielisyyden, niin sillä, että sidotaan Suomen hallituksen politiikka näihin linjauksiin, sillä on merkitystä. Jaha, mites tää sujuu? No, vastuullisesta talouspolitiikasta päästään tähän meidän kehysriihen. Miksi poliitikot mieluummin laittaa lisää rahaa hyviin tarkoituksiin? No, kun se on niin paljon helpompaa kuin säästöjen etsiminen. Ja niinpä viime kehysriihessä heitettiin ensin valtiovarainministeri Vanhanen ratikan alle, joka menee siitä säätytalon edestä ja kehykset lensi perässä. Mutta annas olla, kun 35 miljoonaa euroa piti ministeri Saarikon säästää. Niin hän päätti säästää sen tieteeltä. Ja siitäkös vihreät ja vasemmistoliitto hyppii seinille, vaikka ne on itse päättäneet näistä säästöistä. Eli suomeksi sanottuna, juuri se on vastuutonta politiikkaa, että ei etsitä näitä vaikeita säästöjä, vaan velkarahalla, siis miljardien velkarahalla, aina laitetaan lisää rahaa hyvin tarkoituksiin, kun se on niin paljon mukavempaa ja helpompaa. Niinpä tämä hallitus tulee omien laskemiensa mukaan ottamaan ensi vuonna uutta velkaa 7,6 miljardia euroa ja seuraavana vuonna 8,9 miljardia euroa. Se siitä velan haltuunottamisesta, minkä Kepu ennen riihtä lupasi ja minkä asian se joutui tuossa kehysriihessä vasemmistovihreille antautuessaan unohtamaan. Näillä mennään. Moi!